Onnistunut vastuullisuuden huomiointi julkisissa elintarvikehankinnoissa koostuu muutamasta toimenpiteestä ja työvaiheesta. Ruoan tuotannolla on monia erilaisia vaikutuksia ympäristöön ja paikallisiin yhteisöihin. Ruoan tuotanto aiheuttaa muun muassa kasvihuonekaasupäästöjä, vesistöjä rehevöittäviä päästöjä ja sillä on merkittäviä vaikutuksia myös luonnon monimuotoisuuteen. Myös tuotanto-olosuhteissa saattaa olla joskus eettisiä ongelmia, kuten puutteita työntekijöiden oikeuksissa tai palkkauksessa. Tuotannon pitäisi olla tekijöilleen taloudellisesti kestävällä pohjalla. Lähes kaikki organisaatiot ovat asettaneet itselleen jonkinlaisia vastuullisuustavoitteita. Hankinnat ovatkin yksi tärkeä työkalu niiden toteuttamisessa ja käytäntöön viennissä. Ihan ensimmäinen askel on selvittää, millaisia ne oman organisaation vastuullisuustavoitteet ovat. Niistä löytyy tietoa oman kunnan tai organisaation strategiasta, hankintastrategiasta tai hankintalinjauksista. Tyypillisesti elintarvikehankinnoille on asetettu tavoitteeksi esimerkiksi hiilijalanjäljen pienentäminen, kotimaisuusasteen nosto, luomun tai lähiruuan lisääminen. Näiden tavoitteiden käytäntöön viennissä keskeisiä työkaluja ovat siellä ruokalista suunnittelun lisäksi hankinnoissa käytettävät vastuullisuuskriteerit. Sen jälkeen, kun ne oman organisaation vastuullisuustavoitteet on selvillä, voidaan lähteä tarkastelemaan tavoitteita tukevia vaatimuksia tai vastuullisuuskriteereitä, joita kyseisessä hankinnassa voisi soveltaa. Kriteeripankista ja elintarvikehankintojen vastuullisuusoppaasta löydät valmiiden kriteeriehdotusten lisäksi myös hyödyllistä tietoa elintarvikkeiden vastuullisuudesta. Kriteeripankin ja oppaan kriteerit on laadittu yhteistyössä tilaajien ja toimittajien kanssa. Ne on vertailukelpoisia, hankintalain mukaisia ja kunkin kriteerin yhteydessä on kerrottu, miten toimittaja voi sen todentaa. Kriteeripankissa ja elintarvikehankintojen vastuullisuusoppaassa kriteerit on jaoteltu vaativuustason mukaan. Perustason kriteerit ovat helppoja käyttää ja todentaa ja tuotteiden saatavuus on yleensä hyvä. Edelläkävijätason kriteerit edellyttävät toimittajalta ja hankkijalta astetta suurempaa kunnianhimon tasoa. Näiden kriteerien käyttö edellyttää vähän aktiivisempaa markkinavuoropuhelua toimittajien kanssa, varsinkin jos kriteerin käytöstä ei ole aiempaa kokemusta. Mun vinkki on, että kannattaa valita mieluummin muutama täsmäkriteeri sen sijaan, että poimii kaikki kyseiseen tuotekategoriaan liittyvät vaatimukset, joita kriteeripankista tai sieltä vastuullisuusoppaasta löytyy. Myös tuotteiden saatavuus erilaisilla kriteeriyhdistelmillä kannattaa tarkistaa tietopyynnöillä tai markkinavuoropuhelulla toimittajan kanssa. Sen jälkeen, kun hankinnan vastuullisuuskriteerit on valittu, niistä on keskusteltu markkinavuoropuhelussa toimittajien kanssa ja itse kilpailutus ja hankinta on tehty. Kannattaa myös seurata, miten vaatimukset toteutuvat sopimuskaudella. Jos tavoitteena oli esimerkiksi luomun ja lähiruuan lisääminen, muista seurata toteutuneiden hankintojen osalta, paljonko niitä saatiin. Näin pystyt raportoimaan hankintojen vaikutuksesta vastuullisuustavoitteidenne toteutumiseen. Vastuullisten hankintojen teko vaatii osaamista ja kokemusta. Suomessa näitä vastuullisuuskriteereitä käytetään kuitenkin aktiivisesti ja ne kannustaa elintarvikealaa kehittymään vastuullisemmaksi. Julkisia hankintoja tekevänä ja suunnittelevana sinä olet osa tätä muutosta. Voit olla ylpeä tekemästäsi tärkeästä työstä.